paljon tarvitse. Tämä on Kuusaaradion joulukootut. Mitä siellä koko ohjelmassa on ekana? Löytyi ohjelma viime vuodelta. Muistella. Helmisillassa vuonna 2020 muistellaan vanhoja joulukalenteriohjelmia, mitä televisiossa on tullut. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Terve tässä Elkkäriltä Kuusaaradiosta. Tänään muistellaan joulukalenteriohjelmia televisiosta. Kaikille vissiin liittyy muistaa joulukalenteria. Lapsena on katsonut Tonttu Toljan tekemät, ei kyllä oikein muista mitä siinä tapahtui taas. Se oli ihan hauska ohjelma kyllä. Millaisen joulukalenterin Jari muistaa? Minä muistan Yle Suomesta yhden Tonttu, mutta se oli mielä kuvaa tavallisen Tonttu nykyään, mutta kyllä minä jo kerran kuulin Toljanistakin Tonttu. Nykyään me emme paljon sitä kuulua. Se on se, että missä oli joulupukki ja tonttujosi ja kaikki ja poro eläin. Työ jatkuu vaikka on yö. Työ ja työ emmiettä työ. Ei ruokaa eikä tauko näy. Utko poikoi, mille te käy. Yeah! On rankka olla tonttumies. Yeah! It a tyyppi old tonttu. Yeah! On rankka olla tonttumies. Yeah! It a tyyppi old tonttu. Tonttu toljanteli. Joulu tonttuu. Mitenkäs tonttu muistaa? Varmaan muistaa, kun tuolla lähellä eläköpäkökkö katsomaan, se on palaamaan eteenpäin. Tuossa on olakalaa. Aatehan muistaa vielä, kun eläköpäkökkö tuossa on olakalaa. Vaatte, miten se lähtee tuossa olakalaa. Miten ois pieni joulutaika? Minun lempi joukkaiden ohjelmani oli ehkä joulupukin luottikkikalenteri ja tuli katsottua Rikko ja Reppa ja Ihmemaatta ja Rikko ja Reppa Atumaatta tuli 29, niitä minä katoin ja joulukalenterita tuli kyllä katsottua joku, tuli ihan niitä. Joulukalenteria on tullut vuonna 1983 ja 1984 ole tullut. Ensimmäinen joulukalenteri näytettiin 1963 Uomen televisiota, joka oli täytty tontun teikkailu. 1988 on Yleisradion lakko, ilon ei tullut joulukalenteria. Ja vuonna 1980 Itamini joulukalenteria tuli vuonna 1980 ja ei tuli tyylittää, niin joulukalenteri tuli vuonna 1981 ja Kati 3, Kati 4 näytetty joukkainteja ollenkaan. Eikä Kati, eikä yti 4 näytetty joukkainteja ollenkaan, ei näytetty. Mikä on Tiina lempi joukkainteri? No se on se perinteinen Histamiini ja Harri Hynttinen. Näytteli tonttu ja unelmassa leikkaa se unelmanoita. Entä Siipe? Mulla oli toi Histamiini ja sit toi se myöskin se, mikä aina tuli se noita nokinenä se. Ja sitten tuli se joulupukin kuumali, mikä tulee nytkin vieläkin. Joo, entäs Perttu?
itse asiassa tuli tuon joulukalenterista vielä semmoinen, että oli yksi sellainen suosikki, mutta jotenkin se nimi ei vaan tule mieleen, mutta muistan semmoista, että oli niin kuin Heikki Kinnunen, niin sitten oli Leo Lastumäki, joku semmoinen vuonna 90, joku semmoinen yhteis, siinä vietettiin jotain, oliko se pikkujoulu jotain semmoista, niin se oli semmoinen jäänyt, se oli aika hyvä. Klik, klop, klik, klop, hevonen on pop, klop, klop, klik, klop, klop, ja tässä kohden stop. Muisteltiin, että tällaisia ohjelmia on tullut, ja osa mielestä mielenkiintoisiakin, ja osa mielestä sitten ehkä ei ole niin paljon seurannut sitten. Esillä nousi monella Hista, Miini ja Tonttu Toliander. Tänä vuonna joulukalenteri alkaa 1.12. ja Tonttu Toliander, Tonttujen Tonttuna. Jännittävää joulun odotusta Kuusan radion kuulijoille. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Muisteltiin vanhoja joulukalentereita. Tiina muisteltiin joulukalentereita. Laitetaan sitten musiikkia. Siinä on hyvä pukki tulemaan. Kuvailkaa äskeistä kappaletta yhdellä sanalla. Hyvä. Hauska. Järkevä. Samaa mieltä. Erokin katsotaan, mitä Marjana lokkailee. Hei täällä Marjana taas joulukeittiössä nyt taas leipomisvideossa. Tänään leivotaan perinteinen taatterin kakku. Siihen tarvitaan vehnäjauhoa, sokeria, voita, ruokasoodaa, vaniljasokeria, mehmijauhetta ja voita ja kananmunia. Ja sitten kun näette pienen osion, miten nyt aateet laitetaan veteen mikroamaan. Tästä tulee oikein joulutunnelmaan. Tämä on aina mun lapsuuden herkku, tämä jouluaatuna on aina mun taatterin kakku. Tämä on ensimmäinen kerta, mikä mä itse leivon. Aikaisemmin olen tätä tehnyt, mutta mä uskon, että minä olen iso tässäkin leipomisissakin. Nyt ollaan tässä pöydänässä ja tänne on taateri. Ja täällä on tätä pakkaus.
Aikastaa se. Tämä on taate. Tämä perinteinen. Joka laitetaan ne taateet tähän kattilaan ja laitetaan se turmielinen. Noin. Ja näette sitten, miten ne sitten sun. Ja sitten ne suoraan täällä. Nyt tässä on taateri tässä kattilassa. Ja nyt laitetaan kaksi. Taatenkakku on minun lapsuuden herkku, kuivakakku. Ja nyt minä kokeen itse tätä. Tämä on eka kerta, että minä tein tämän itse. Minä olen koskaan tehnyt taatenkakkuu. Katsotaan onnistu, kun tämä taatenkakku nyt itse. Ja minä laitan miotos siihen. No, nähdään sitten seuraavassa vaiheessa. No niin, nyt laitan nämä kuiva-aineet tähän eksekuuhoon. Ja tähän vehnäjauhoon laitetaan. Siihen laitetaan 3 dl vehnäjauhoa. Ja tietysti puolikas. Siis desilitta. Yksi. Kaksi. Kolme. Ja sitten yksi puoleksi. Kuivaa keskenään. Yksi teemusika soodaa. Vanilja sokeria laitetaan. Tästä. Saman verran. Ja sama tänne. Me ei jauhetta. Ja sitten ne sekoitetaan keskenään. Sitten kuiva-aineet sekoitetaan keskenään, kaadetaan siihen taikinaan ja sekoitetaan taikinaa tasaiseksi. Sitten kaadetaan kakkuvuokaa, sitten kaadetaan uunia paistumaan. No niin, taikina on valmis. Nyt tämän kakkuvuoka hoidellaan. Voima. Nyt voidetaan uunin vuoka. No, nyt mä saisin hyvin voidetuksi tämän. Ja nyt kun se on voideltu tämä, niin kaitetaan taikina tänne. Tää on mitä vähän veistä. Noniin, taikina on valmis. Nyt taikina on tässä kakkuhuuassa, niin kuin näettekin. Nyt se laitetaan uuniin paistumaan.
1-2. Ja sitten näette uunituoreen. Tänään leivottiin, mitä tänä syötäni ohjelmassa. Perinteinen ja taatanit kakku. Se onnistui tosi hyvin, vai sitä sitten oli aika murenevaa, mutta ainakin onnistuin tekemään jouluisen suosikin kakun. Tässä tuli oikein hyvä joulunen, perinteinen joulupöydän kuiva kakku. Ja tää on just se mun suosikkiherkku. Oikein hyvää joulua kaikille teille. Oikein hyvää ja hauskaa riemuista joulua ja kaikille. Ja hyvää onnellista uutta vuotta 2022. Hyvää kaikille teille jatkoja. Hei parangaan! Siinähän syntyi taatelikakku. Sitten ekokki kuutaan päätti makeata joulua. Lopuksi kuudellaan Kuusan radion Mielen päällä -ohjelmaa. Kuusan radio Mielen päällä. Tämä on Kuusan radio ja Mielen päällä -ohjelma. Ja tänään keskustellaan tästä vuodesta ja kuudennesta vuodesta. Jutellaan vähän, mitähän siellä maailmalla on ja meillä tapahtunut. Yhdysvaltoissa vaihtui valta, kun Joe Biden voitti presidentin vaalit. Minun mielestä tämä oli hyvä asia. Varmaan se jakaa mielipiteitä, mutta minä olen käsittänyt, että Joe Biden ajattelee ja toimii solidaarisemmin kuin Donald Trump. No kyllähän se vissi se Joe Biden on parempi vaihtoehto kuin Donald Trump. Mutta Joe Biden on parempi. Amerikan presidentinvaalit on niin iso tapahtuma koko maailmalle, että me täällä Suomessakin seurattiin sitä aika tiukasti. Eikä tänne edutti Uoma Euroviitut ja Italia voitti Euroviitut ja Italia oli kolmat voitto jo. Aikaisemmin Italia voitti Euroviitut 1964 ja 1990 voitti myös Italia Euroviitut ja Lintänne sijoittui kuudellekin Euroviituikki. Eikö se ollut aika hyvin menestynyt siellä se Suomen laulu? Oli se! Mites te muut, seurasitteko te Euroviisuja? Kautta aikaan tykännyt ja katsellut Euroviisuja. En minä niitä seurannut enkä niistä kovin paljon tiedä. Minä seurasin kyllä ne Euroviisuja, se oli hyvä kilpailu. Ja kyllä mä tykkäsin Suomen esityksessä, sekin oli mahtava. Ja onneksi se sijoittui jonkin verran, mitä tykkäsin enemmän tässä Italiassa.
Mites J.P. seurasit se Euroviisuja? Onhan se hyvä se Blanc Channel. Rauman lukko voitti jääkiekon mestaruus. No kesäkuussahan Suomen jalkapallomaajoukkue pelasi kaikkien aikojen ensimmäisen arvokisaottelun. Ja toi ottelu pelattiin Tanskaa vastaan ja Suomi voitti 1-0. Tietääkö kuka voitti EM-kisat jalkapallossa? Olisiko ollut Englanti? No sitten sattuneesta syystä niin vuoden 2020 olympialaiset oli siirretty tälle vuodelle. Kesäolympialaiset. Ja mitäs erikoista niissä oli? Miten ne toteutettiin? Tietääkö kukaan? Olympialaiset toteutettiin ilman yleisöä. Minkälainen kesä meillä oli? Tosi kuumaa, ei jaksanut tehdä mitään kotiteitäkään. Ja kuin intiaanin kesä. Jaksoin tehdä, mutta kuumaa oli. Oli kuuma, ketä ennakkoon lämpöni, mutta elokuuta oli vähän viirempää. Oli vain yksi kertapäivä vaan elokuutta viime ketään. Tykkäsittekö te, että oli lämmintä? No, on se okava, mutta kuumuus ei ole kuitenkaan hyvä minulle kuitenkaan. No, on se hyvä, että lämmintä, mutta oli vähän turha lämmintä ja vähän liian kuumia ainakin muutamat päivät viime kesänä. Ymmärrän sen ihan hyvin, ettei kaikki tykkää, mutta minä itse tykkään lämpöisestä tosi paljon. Mutta oli kyllä niin lämmintä, että varmaan jollekin se oli vähän liian tukalaa. Ja minäkin tykkään kesäisellä lämpöisestä, mutta ei pahtavaa, muuten voivat lähteä. Kunnallisvaalit oli kuluneena vuonna, minun ehdokas ei päässyt läpi. Mites te muut, kävittekö te äänestämässä kunnallisvaaleissa? No me ihan varmaan se meni minulta vähän ohi. En äänettänyt kunnallisvaaleita. Äänestin. Kyllä. Oliko sun, Olli, helppo löytää ehdokas, ketä äänestät kunnallisvaaleissa? Kyllä, minun oli suhteellisen helppo löytää se. Sieltä varmaan kaikille joku löytyy, ketä äänestää. Oli muukin ehdokas, mikä oli työskentelynyt kehitysvammaisen ihmisen parissa. No mitäs teidän omissa elämissä tapahtui tänä vuonna jotain merkittävää, mistä haluaisitte kertoa? Mariana, sulle tapahtui tänä vuonna jotain aika merkittävää. Kerrotko siitä? Tänä vuonna mä täytin täydet vuodet, 40 vuotta, ja tuntui oikein mukavalta. Oliko tämä vielä hetken aikaa vuosi 2021, niin oliko tämä teidän mielestä hyvä vuosi? Minun mielestä oli ihan suhteellisen hyvä vuosi tämä kulunut vuosi. On tämäkin kuunnellut ihan hyvä, mutta voisi olla parempi ilman sitä koronaa. Oli hyvä, että me muutin rivitaloon jo helmikuuta. Niin, että sulle tapahtui tällainen iso asia. Sehän on iso juttu. Oletko tyytyväinen siellä? Olen. En minä tosiaan sanonut. Se on aika vähän ollut noissa missä tapahtumissa, kun aika paljon ollut se katsellut ja kuunnellut TV:stä ja radiosta, mitä on käynyt. Tuotta menee sinne massajoukkoihin. Niin, että paikan päälle ei ole hirveästi tapahtumia päässyt. Ei oo. Edellinen asia on ollut ihan okaava. Niin, onhan tämä ollut vähän taas erilainen vuosi, mutta ihan hyvä vuosi. Ihan mukavia asioita on tapahtunut, mutta että tiettyjä asioita on sitten jäänyt tekemättä, koska on näitä rajoituksia sun muuta ollut. Mutta että toivotaan, että ensi vuosi on sen suhteen parempi. Mitäs te odotatte tulevalta vuodelta? Minäkin odotan ainakin sitä, että tämä korona oikeasti kun loppuu kokonaan, voi enää normaalisti. Saisi sitten Kuusan peli keikkana taas. Niitä keikkoja minä olen odottanut aika kauan. Minä odotan ihan samaa kuin Mariana, että ainakin tuota samaa asiaa ja tietenkin muutenkin kaikkea hyvää onnistumista ja kaikenlaisia hyviä asioita, mitä nyt on tulossa. Ja olisi hyvä, että olisi lämmin kesä, mutta ei tarvitsisi olla joka päivä ihan yhtä kuuma kuin viime kesänä. Minäkin toivoisin, että korona saisi loppua. Tätä on jo kestetty. Onhan tämä nyt ollut sellainen aika poikkeuksellinen vuosi. Ei ole paljon päässyt mihinkään, kun ei ole niin paljon niitä rajoituksia tullut. Joillakin on niin, että korona on ketty jo 2 vuotta jo kotia. Ja niitä rokotukia on ollut annettu jo monelle. On jo 3 rokotukia jo tullut. Eli se voisi ehkä auttaa tässä asiassa, että me päästään tästä koronasta eroon ja tulisi ihan sellainen tavallinen vuosi. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta!
Kuusaan radio mielen päällä. Joukussa tapahtuu. Tänään on joulukuu. Lunta sataa rankasti, tuiskua kovaa. Tuntuu märälle ja kylmälle, tonttu kulkee hittämällä Kotkankin. Joukussa tapahtuu. Joukuta täällä kirkostaa. Jaetaan hosianna. Katsotaan jääkiekkoa. Istutaan paikoillaan. Lunta sataa rankasti. Tuiskua kovaa, tuntuu märälle ja kylmälle, tonttu kulkee hittämällä.